Moro. Tällä kertaa mennäänkin sitten suoraan asiaan. Tässä on tällainen Audi TT. Projekti käyttis. Katsotaan, saisiko tästä työmatkakulkupeli joskus. Ja tästä on tulossa sitten vielä lisää esittelyvideo, kunhan mä saan tämän sellaiseksi ajoltaan, että tällä pystyy vähän niin kuin järkevästi ajella ja tehdä vähän kruisailuvideoa. Tässä on nyt sellainen homma, että tässä on etulaakeri loppu. Ja mä yritän demoa teille tuossa kohtaa, että miten pahasti tuo väljä tuo eturingas. Mä koitan vaikka nostaa tunkilla tuon tukivarresta ja laittaa kameran sillä, että näkee tuon, mitä paljon se heiluu. Eli nyt on auto pukeilla ja ei ole väliä. Saas nähdä, minkälainen laakeri sieltä tulee. Onneksi on pelastusturva, tai siis toi hinausturva vakuutuksessa, jos se olisi vaikka levinnyt tonne reitin varrelle, niin... Sitten kun on rengas irti, niin otetaan satula pois ja vetari irti ja sitten otetaan vielä alapallonivelestä pultit irti, että vetari menee tonne karkuun, niin sitten päästään irrottaa napaa ja laakereita. Oi! Näköjään vähän satulajumissa. Tuohon siksaakaan, että mä haen jotain millä. Tai voisin nyt vaikka roikkuu tässä, eihän se edes ole. Vähän niin iso koko toi. Iso koko. Toi ei toi vetoakselin mutteri ollut kovinkaan kovaa kiinni. Sen sai ihan kuampua auttua. Toisaalta tää iso kone on kyllä niin vahva, että sitä ei tunne kyllä, jos se on kiinni. Vetari pois edestä. Noin. Loppu. Oikeesti tosi loppu. Sitten hakee liukuvasara, että saadaan toi kehä tosta mäkeen. Hyvät työkalut on kyllä kaiken ajan oo. Homma kuin homma. Mulla on tällainen liukuvasarasarja, mikä on ostettu joskus kauan sitten BL-teemasta ja ties kuinka monet laakerit täällä on jo vaihdettu. Noin, se on sieltä läpi. Noin lähtee napa irti. Sitten täytyy vielä toi skooli ottaa ulos vetäällä tuolta. Oli lukkorengaspiiritkin niin hyvä semmoset. Vähän aikaa se etti. Kahden ruuvarin duuni tää lukkorengas saada irti täältä. Kyllä mä yritän laakerivetotyökalulla ennemmin, koska mä joudun kuitenkin tällä prässää sen uuden laakerin tonne takas sisään. Ehkä mä nyt teen sen tällä. Kyllä se sieltä lähtee. Hitaasti, mutta varmasti. Istumin auttaa. Ja muistakaa, auton alle ei mennä, jos se ei pukkea. Ai ai ai. Jänteet paukkuu ranteessa.
Tulihan se sieltä. Ja siinä on nyt irrotettu laakeri. Autofokus voisi ottaa tähän. Eikö? Ei sitten. Ja sitten ennen kuin asentaa uutta, niin putsaa ton laakerikehän kunnolla. Ja sitten enää laakeriskuoli irti. Täältä näin. Kokeillaan, lähtisikö se lämmölle. Puolen tunnin rälläköinnin ja naksuttelun jälkeen mä sain tän laakeriskuoli halkeamaan tosta noin. Tää täytyy siivoa tää pikkasen hiekkapaperilla, niin sit se muuta kuin takas paikoilleen ja kova ajo. Sitten mä näytän näille vähän 240 hiomapaperia ennen kuin mä laitan nää kasaan, että ne on helpompi kasata. Noin, nyt nää on putsattu, niin me voitais rupea kasaan laakeria takaisin. Varovasti lähteekö se menemään? Joo, hyvin lähtee. Tuossa työkalut taas takaisin. Nyt se taitaa olla siellä. Joo, nyt se on siellä. No niin, sitten on laakeri paikoillaan ja uusi lukkorengas sinne. Niin. Se napsahti kivasti paikoilleen, kun laakeri on oikealla syvyydellä. Joo, se on siellä. Nyt kun laakeri on paikoillaan, me voidaan laittaa napa tohon noin ja vetari kiinni. Ja takapuolelta pitää sitten vetää sieltä sisäskoolin pinnasta, ettei ulkoskoolista, koska jos sä vedät ulkoskoolista, se vaan pullauttaa sen takapuolen ulos. Sitten vetaripaikalle. Ja uudella muttarilla. Ja näihin on erikoishylsyt näihin muttareihin. Tuon mä kiristän sit, kun mä saan renkaan kiinni ilman keskikuppia, niin mä pääsen siitä niin kiristää ton oikein se momentti. Levy. Ja ei unohdeta alapalonimeltä. Se sen vois laittaa vaikka ensin.
nää täytyy säätää vielä sitten, katsoa kamberit kohilleen tästä ja ohjauskulmat, niin mä nyt vedän niitä momenttia, mä vedän ne vaan koneella kiinni. No. Kiva laittaa levy paikoilleen, kun näistä puuttuu. Tää lukitusluumit on katkenut reikiä aikoja sitten. Ja sitten vetarin mutteri pitäisi olla 240 ensin, sitten täyspaino päälle ja 265 sitten. Katsotaan riittääks mulla työkalussa vaan potku. Tää laakeri jää kyllä väljäksi. Nyt on niin spesiaalihomma, että täytyy vetää vaan tunnolla. Vielä on pikku klappi. Ihan pikkasen olisi lisää, niin sit se on. Mulla on se vetaripää niin kulunut, että ei tiedä, että kun se hölsky siellä sisällä, niin ei yhtään tiedä, miten, miten kapeessa se on. Vielä se pikkasen hölsky. Otetaan saukia uudestaan kiinni. Vieläkin hälsky. Siellä on jotain vikaa jossain. Päällä, että mulla on se napa on saanut niin paljon kipeätä, että se ei sen takia kiristy. No, mä vedän pikkasen enemmän kiinni ja sitten se on. No, tarvikelaakeri tuohon. Pikkasen kolkottaan tolkuun. Laitetaan uusi laakeri sitten joskus. Taas kerran. Eipä laakeri kiristynyt. Se ei ole eka kerta, kun tarvikelaakerit on tollasii huono, että monen tunnin työ ja 30 meni hukkaan. No, tietty ei se nyt ihan hukkaan mennyt. Mä pääsen täällä ajeleen nyt sitten ja sen aikaa, että tulee uusi napa ja laakeri sitten merkkituotteita. Mä vaihan sitten saman tien molemmille puolille. Varmuuden vuoksi noin vetariulkopäät ja kun ne on aika loppu ja sitten noi laakerit ja napa vielä, niin sitten siellä ei pitäisi olla mitään, mikä jää sitten väljäksi, kun nyt jos mä menen katsastaa tällä, että se hölskyy sen millin kaksi, niin se todennäköisesti katsuri sitä jotain sanoo. Mut joo, jos tykkäsit videosta, niin kanavalle peukkuu ja videotilaukseen, niin nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro!